No, ja sitten päästiin vanhalle Oulu-Kajaani maantielle. Tää alue on ihan mysteeri siitä, että kun se on mennyt niin monesta eri paikasta tässä joskus niinku 30, 40, 50, 60, 70-luvulla. Ja nykyään tietenkin taas vielä aivan eri paikasta. Hieno tie, harmi vaan, että tää on poikki tuolla vähän ehempänä. Ja mistähän tässä on? Sitten on aika paljon raiteita tuolla ruohon alla. Tää jää varovasti, kun jää yökäin. Saa sitä jää varovasti kahdella kädelläkin. Se on täysin sallittu. Ja laitaanpa taas puolta. Olisi vähän liukasta täällä. Päätellen noista renkaanjärjistä. Hieno tie tämäkin. Jännää maasta, kun täällä on pikku kanjoneita, jotka sitten syvenee ihan niinku oikeasti syväksi. Vähän iso vaihe. Onpa täällä puolukoita. Otetaanpa puolukoita vähän sen. Täällä on myös vähän myllerryksen alla tämä alue just viime aikoina, kun tänne on rakennettu joku uusi siirtokuormausasema. Mitähän siis voi tukkirekoista lastata junni matskua. Tuolla on vissiin se iso projekti, kun tuo päätien rumpu vaihdetaan. Se on tuo kanjonissa, niin se on aika syvällä. Näyttää olevan kohtuullinen tunni siinä vaihtamisessa. En tiedä kuinka monelle se on tullut yllätyksenä, vaikka tuolla oli isot kyltit kyllä tien varressa, että tie on poikki. Ja tässä on näköjään jo rumpu vaihdettukin yhdestä tämmöisestä kanjonista. Ja tästä onneksi pääsee yli. No laskee tosiaan tonne tuonne päin Oulujokeen, niin on aika syviä. Mutta tuo aikaisempi kanjoni siis, minkä yli nyt ei menty. Tätä tietä pitkin, vaan semmoista ihan pikkutietä tuolla paljon ylempää, missä se oli matalampi. Se on tällä tiellä poikki vielä. Ja tuolla on vielä yksi kanjoni, mistä on vaihdettu rumpu tuolla ehempänä. No niin, saavutaan Lammiahon talolle, eli Ruskan CP1 parkkourin alkuun. Ja niin saapuu tuosta ukkospuun. Täältä pitäisi löytää tervahauta. Senhän täytyy olla täällä. Talo. Ja tervahaudanhan pitäisi löytyä täältä. Onko se nyt niinku tuossa vai täällä vielä vähän pidemmällä? Ja täällä. Tervahauta. Täällä ollaan. Matkaa tasan 485 kilsaa Verlasta. Ja tervahauta on siinä. Ja kello on 17.46. No niin, laitoin tossa heti tuolta parkourin alusta lähettyä, niin sadettakin päälle, kun täällä kuitenkin alkaa satamaan. Ja sitten meni noin 30 sekuntia, että alkoi satamaan. No kylläpä tuli vettä. Tulee edelleen ja tässä on aika lähellä oleva sateenkaari tässä joessa. Eikä pahempi tuo, kun aurinko paistaa. Niin lämmin. Kyllä tuli vettä. Ihan lämpimät kengät. En laittanut sadehousuja. Ois kyllä kannattanut. En tiedä, ois kyllä säästänytkään. Kyllä se menee vielä siis lentoon. Ja hakkee kaupasta saatanasti ruokaa ja juotavaa. Reppu painaa selkää ja lähdetään kohti Alassalmen lossia. Se oli vähän kiinni lautta. Sitten käännytään kohti Alassalmen lossia. 5 kilsaa. Ja aikaa on 22 minuuttia. Lossi liikenne. On kiva
katoin mukaan Vaalasta lähteestä. Mulla ei ole mikään kiire. Mulla on 1,5 tuntia aikaa ja 30 kilsaa. Ja 20 keskari. Se kulki aivan nätisti siinä sen 24-25. Sitten vähän myöhemmin mä katsoin, että helvetti, että enää 21 keskarikkaa ei riitä. Eikä mä olisin mukaan mennyt hittaampaa kuin mitä olisi pitänyt. Mä veikkaan, että niin joku pyöristi kilometrejä väärin, kun jäljestä kun katto pisteitä, niin se näytti vain 1 kilometrin tarkkuudella. En mä muutakaan keksi. Olisi ollut kiva pysähtyä Porista vähän Markuksen kanssa tuossa, mutta ei uskaltanut riskeerata sitä, että joutuu oottamaan sateessa. Suoraan päin lossia kanssa. Ei halua odottaa siinä ylimääräistä 0,5 tuntia sateessa. En muista ollenkaan, onko siellä edes mitään odotussuojaa. Saavutaan lossille ja sataa kaatamalla taas vaihteeksi. Onko täällä mitään? Kello on 19.51 vissiin. Toivottavasti täällä olisi jotakin. Pitää vähän etsiä tästä reistä. Nyt on Otso Lossen kyydissä ja lähdetään liikenteeseen. Täällä on muitakin. Päin. Ja sanoo tuossa, että saapi tulla keväisemään tässä. Sekö joutui justiinsa myöhästyt edellisestä vai? Niin kyllä. Ai saakeli. Tuli tuolla Josi tuolla mäen päällä. Jaa. Saako kuvata? Saapi kuvata. Mistä päästä sinä olet lähtenyt tuolla sen? No me on kaikki lähdetty tuolta Kouvolasta eilen illalla. Niin. Tästä on minä, että mikä tässä kun pikkuhiljaa on mennyt polkupyöräilijöitä yli aina tästä. Joo, niitä alkaa tulla kohta varmaan enemmän, että meitä on varmaan vasta ensimmäiset 10 suunnilleen tässä. Joo. Melkein 80 lähti liikenteeseen. Oho. Voi olla, en tiedä kuinka moni nyt jaksaa polkea yö yli, mutta saattaa olla vaikka yölläkin kiinnittää. Minne sakka se polkasi? Pohjois-Norja. Oi saata. Sanoppa muuta. Nyt on ajettu näillä silmillä 607 kilsaa ja kello on 22.19. Sinänsä jaksaisi kyllä ajaa, mutta ehkä se olisi järkevää mennä nukkumaan. Musta vähän tuntuu vaan, että tuo paikka mihin mä menossa niin on aika kovassa suosiossa. Toivottavasti sinne mahtuu. Vaikka että Puustinen menee sinne ja Alanurmi on jo. Mutta katsotaan, ei täällä oikein ole muitakaan. Edellisen laavun valtasi Jutila ja Sirkiä. No mikäpä siinä, sopuu siellä antaa. Tai jotain. Jotain semmoista. Eikö niin sanota? Tuossa olisi ollut hiekkaa. Tuospa vettä. Mistähän sitä saisi vettä? On sitä vielä, mutta ei mitenkään liikaa. Huomenta aurinko.